Noin oikein hyvää sunnuntaita ja ovikello soi. Noin. Tervehdys vaan kaikille. Katsotaan. Mulla on vähän tämmöstä pintaongelmaa tässä näin, että katsotaan miten tää nyt tästä kuopi. No niin, ja tosiaan terve Mikko. Mikko, katsotaas. Mulla on tässä nyt pientä tosiaan, oli äänien kanssa tuossa pientä probleemaa, että oli jäätävä viive tässä äänissä. Ja mien oon saanut nyt tätä asetelmaa ihan silleen niin kuin mien halunnut, että kun tässä on ollut nyt kaikenlaista. Ja nyt tosiaan mien oon ehtinyt testata ja systeemit on uusiksi. Niin että jos äänet kuuluu... joo, ähinä ja puhina, että kun tästä täytyy pikkasen siirtyä ja muuta, tämmönen nopea läpiveto, eli jatketaan tätä pitkästä aikaa. Tätä on striimattu viimeksi talvella ja minä olen ollut konsolin puolelta ja ylipäätään tosi pitkään nyt striimitauolla omista henkilökohtaisista syistä. Ja nyt tänään olisi tarkoitus tämä Claren osuus tästä vanhasta klassikosta mennä niin sanotusti läpi, mutta katsotaan. Mä en nyt lupaa liikoja. Ja terve Jaakko. Että tosiaan, jos nyt tuntuu, että joku ääni on vähän epätasapainossa, niin huutakaa heti tonne chattiin, että me yritän sitä vähän siihen reagoida. Ja nyt voi olla, että peliäänet ehkä saattaa tulla sen sekunnin ehkä jäljessä, mutta ei anneta se nyt häiritä. Mutta jos viive on aivan jäätävä, niin sitten täytyy varmaan katkaista lähetys ja sitten mun pitää ruveta niitä värkkäilemään. No niin. Ihan jumissa näiden johtojen kanssa. Ja sitten kun on vielä napit muistissa. Kurki taas vähän. Mä en nyt yhtään muista mitä me ollaan tästä tehty. Muistelin, että on melkein joka paikassa käyty. Miksi? Ilmeisesti tonne pitää mennä. Mitäköhän tuolla oli? Mä en tiedä, etteikö mut yhtään muista. Useimmiten löytyy vastaus siitä, että minne pitäisi ns. Mennä seuraavaksi. Alright. Mulla on nyt kohtalainen aavistus, minne mun pitääkin mennä. Jää yhdistetään. Ja
siitä on nyt, en ole tosiaan nyt tähän peliin ja ylipäätään D-padin koskenut pitkään aikaa. Sain nähdä, tota, ja me on paljon nyt PC pelannut, että katsotaan kuinka, miten tää luonnistuu. Ja mulla on tosiaan, tota, niin kuin useimmat tietää, niin me olen perheellinen ihminen, niin mulla täällä tämmönen pieni eskarilainen pyörii vähän jaloissa, että jos kuuluu jotain. Mitäpä ihmisten sunnuntai? Itellä on ollut suhteellisen rauhallinen ja mukava sunnuntai. Aurinko paistaa ja muuta. Ja ennen kaikkea mietiskelin tässä, että kun saan tämän osion lävitse, niin ensi viikolla olisi tarkoitus tota jatkaa jotakin sitten jo pelatuista peleistä. Että. Ja Jaakko, sinä kun olet siinä tota, uutisia arvostelumaisteri, niin mitä meillä on tota konsolilla nyt työn alla, että kun nyt, ja sit muistakaa nyt tähän on tota Steamissa ainakin on tota noin kaiken maailman kesäalet ja muuta, kannattaa nyt katella ja napata hyviä pelejä edullisesti. Joo, tämä tuli noin sen takia. Ja sit tosiaan oot kuinka väsyneitä, että mietin, että kuinka moni teistä on vaadannut noita pikapelauksia, että niitähän on nyt tänään juurikin loppu toi amerikkalaisten, Amerikassa, tai en nyt tarkkaan muista missä, mutta vuosittainen hyvän keruu tapahtuma, kun kerätään rahaa tota, tälle Lääkärit vailla rajoja -järjestölle. Niin siellä tota, on iso tämmönen vuotuinen tapahtuma, että viikon verran speedrunataan erilaisia pelejä yötä päivää. Mä itse harmittelin tässä, että moni semmonen, mitä olisi halunnut katsoa, oli harmittavan. Tuli semmoiseen aikaa, että keskellä yötä, ettei valitettavasti pystynyt suorana katsomaan. Pitäisi yksi filmi vielä olla. Olen jo ottanut sitä. This is strange. Enks minä mukaan ottanut sitä? Ehkä minä olen tehnyt sen jo, katsotaan. Joo, minä olen ottanut sen jo. Hyvä homma. No, minä olen sitten aivan hukassa. Mutta ei anneta sen häiritä. Ja terppa Ellullekin. Mutta tota, varmaan missasit kotona muutaman hetken tästä alusta, niin kysyn sulta, että mitenkä nuo äänet, että minä nyt tässä niitä kysyin. Että peliäänet saattaa tulla sen ehkä sekunnin viiveellä tällä hetkellä, mutta että miten, niin kuin, minkälainen balanssi on. Hyvä muuten, että olet paikalla, koska totesin tuossa, että kun en ole sitten, oliko nyt helmikuun vai maaliskuun tähän peliin koskenut, niin mä oon ihan suoraan sattuna ulalla ainakin vielä tässä kohtaa, niin siellä olet tämän pelin yksi asiantuntija, niin tota, voit vähän sitten helpata ja virkistää minun muistiani tarvittaessa. Ja
sitten tosiaan siihen liittyen muistutan, että vaikka kyseessä on 20 vuotta vanha peli, mitä minäkin tässä nyt kauhistelin yksi päivä, niin ei spoilailla tarinaa ja näin poispäin. Ja ylipäätään minä kysyn sitten ihan suoraan, että hei, nyt mä tarvin jeesi, että nyt saa neuvoa, jos joku tietää. Mutta minä saatan joskus ajatella ääneen niin sanotusti retorisesti, että minneköhän mun pitää mennä. Että se kuuluu vähän tähän mun tyyliin. Noin. Nyt pitäisi kontrollit olla jollakin lailla hallussa, että vaikka tulisi joku bossi nyt, niin pitäisi luonnistua. Tuntuu, että minun kuulokkeisiin ainakin tuntuu, että on jonkin verran ääneissä viivyttä. Täytyy sen katsoa ensi kertaa ajatellen. Hetkinen. Täytyy mennä tuon sytkärin. Miksi mulla on sytkäri mukaan? Alhaalla oli yksi huone. Alhaalla on yksi huone, minne en välttämättä halua mennä. No näet nyt näin paljon. Tää on väärässä paikassa. Noin. Ja nyt ne, ketkä on pelailuun niin kuin seuranneet, niin tietävät, että mulla on niin kuin varsinkin Resident Evil-peleissä, kun laitetaan tavaroita arkkuun, niin ne pitää olla tietyssä järjestyksessä. Sitten jos joku on väärässä kohtaa, niin minua häiritsee. Claire! Sherry, you're okay. I'm glad to see you're safe, Claire. No niin, siinä on Sherry. No niin, ja täällä on tämmönen hassu. Pitää hieman varastoja tyhjentää. Tulossa isompi remppa, niin häkkivarastot pitää huomiseen mennessä olla tyhjennetty. Joutuu roudamaan vielä tänne kämppääkin. Ja onko varastoissa paljonkin tavaraa? Itse olen kyllä semmoinen tavaran hamstraaja, että saan siitä aina noottia. Noottia, että kun kaikenlaista pientä pitää säästää. Ja muista, että sullakin on tavaraa päässyt, ainakin pelien osalta vissiin päässyt aika paljon kertymään. No niin, löydettiin. Sähköposti, ajatelkaa, tällöin on jo sähköposti toiminut. Tai tää on varmaan kyllä, mä vähän epäilen, että tää saattaa olla jopa faksi. Tää on faksi itse asiassa. Ja tohon aikaan ollut edes mitään internettiä. Ja silloin mentiin faksilla. Jäljellä olevat Starsin jäsenet, Redfield, Valentine, Burton, Chambers ja Wickers. Että noin muut nimet on varmasti kaikille tuttuja, mutta siis joku miettii, kuka toi Wickers on, niin kyseessä on tosiaan tämä Brad Wickers, tämä helikopteripilotti. Minä nyt en kauheasti jäänyt tätä nyt tässä lukemaan, koska tiedän, eli tässä kohtaa toteamme, että toi poliisipäällikkö on korruptoitunut ja Umbrellan tutkija William Burkin pumppaa hänelle rahaa, että että poliisivoimat eivät häiritse Umbrellan touhuja. Noin.
Claire! I'm going down there. Stay here and wait for me, okay? Niin. Joo, täytyy itsekin sanoa, että tuossa 10 vuotta sitten, kun muutin aika tiuhaan pienkerrostalosta pienkerrostaloon, ylimmästä kerroksesta ylimpään kerrokseen, niin sanotaan, että muuttotalkoon porukka ei ollut kauhean mielissään, että kun parin vuoden välein muutettiin, ja sitten kun useimmiten noissa pienkerrostaloissa ei ole hissiä laisinkaan. Varmasti käy kuntoilusta moinen. Kiva nähdä, Mikko, sinuukin pitkästä aikaa ja kuulla. Mitä sulle muuta kuuluu? So you've made it this far. Not bad, girl. I'm not letting anyone leave my town. Everyone's gonna die. Calm down, Chief. What happened? Shut up! You couldn't possibly understand what's happened. Those monsters from Umbrella have destroyed my beautiful town. How could they do that to me after everything I've done for them? So it's true. You have been working with Umbrella. Then you must know about the G-Virus. What is it? Tell me! If you must know, it's the agent that can turn humans into the ultimate bioweapons. Superior to the T-Virus in every way. Dr. William Birkin is the genius behind the project. William Birkin? I'm sure you've already seen his little girl running around here somewhere. Sherry, isn't it? In case you haven't already figured it out, the monster that's been tearing my precinct apart is yet another product of the G-Virus. An ultimate bioweapon. Umbrella must be trying to cover its tracks. But if I have to go, I'm going to take you with me. I just can't take the pain! No, sieltä tuli läpi semmonen embryo. Aika nopeasti täytyy sanoa, että nopeasti kyllä tuu kasvua. Alkaa mulla pian tuossa parin viikon päästä lomaa. Itse olen siinä suhteessa, sanoisin, että onnekas, että itse semmoinen kausityöläinen, että kesät on useimmiten lomaa ja vapaata, niin pääsee nauttimaan. No, tosiaan siinä on nyt vähän valotettu tuota tarinaa ja muistellaan, että minus, kun hoksasin semmoisen asian tuossa yksi päivä, että kun Clairehän ei koskaan esitellyt itseään Airusille, niin hän ei tiennyt, kuka Claire on, niin minusta se on vähän vihollista. Mutta nyt meillä on tämmöinen menjäävä, katsotaan miten tuonne pohjaa. Apua!
Niin, lisää vauhtia. Oho, nyt peti jo tangeri. Ihan pian hetki. Mietittiin ruokapolitiikkaa tuossa äsken. Pahoittelut. Ja mä en ole pikkumöllyt minut syödä niin sanotusti hengiltä. Varmasti. Orchief. Mä en muuten muuntanut tätä huonetta ollenkaan. Onnas juuri täällä on tämmönen. Ja täytyy sanoa tästä niinku granaatin heittimestä itse, niin tykkään hormonia ja kloroformia ja muita kemikaaleja. Kaiken näköistä. Mitä liet, täällä on huone muutakin vähän tämmönen kriipi. Mitä kaikkea toi siipi on täällä touhuillu. Niin on täyttänyt, kun hän on metsästä. No nyt kun vaara on niin sanotusti ohi, niin katsotaan kesää. Developed the G-virus is actually her father. What's wrong, Claire? It's nothing. But I think I found a way out of here. We should be able to find someplace safe if we can just make it out of town. But... Don't worry, I'll protect you. I promise. But you have to make sure you don't leave my side. Leon, are you still there? We're leaving. Are you crazy? The streets are still crawling with zombies. It'll be all right, trust me. We found a way to the sewer. Follow us later. Claire! Claire! Wait, wait! No niin, nyt Leopille. Kuinka että lähdetään lätkiin ja nyt tosiaan tämän jälkeen niin meillä ei ole tarvetta palata. Hetket, kun ton Serinkaan pitää mennä, niin suoraan sanottuna, että tää on suunniteltu niin, että kun Claire häviää kulman taakse, niin Seri jää paikalle, niin se nyt ihan siitä syystä kävelen, että se ei pysy perässä, jos juoksee. Ettei tarvitse tota kauhean montaa kertaa juosta nurkan taakse takaisin, kun se on jotenkin jäänyt. Ja sitten tässä ei ole vielä semmoista edistynyttä, että se sitten spawnaisi tavallaan, jos menet ovista. Kun useimmiten sitten jo nykyaikaisissa peleissä on tuota spawnaa automaattisesti viereen. Mutta tässä niin ei käy. Ja sitten kun ne yrität mennä
mennä ovesta, jos ei se seuraa sinua, niin se vaan toteaa, että en voi jättää näin. Okei, kiitos. Kiitos Mikko. Meipä käyn tota... Me käyn tota... säätämässä. Hyvä kun sanoit. Tärkeä asia, että kaikki on kohdillaan. Ootas tota. Miepäs nostan pikkasen. No en mä nyt. Nyt siellä imartelet. En nyt tiiä. En nyt sanois. Jaha, tää on nollaantunut nostotaito. Edwivadi, kiitos seuraamisesta. Pikkasen nostan nyt tot volaa. Noin. Ja sit mä laitan tota peliääniä ihan snadisti hiljemmalle. Nyt jos meni liikaa, niin huikatkaa, niin korjataan. Ai lempparipelejä, tää kuuluu sinunkin lempparipeleihin. Täytyy itse sanoa, että tää on niinku kyseisen tai tämän pelisarjan sellainen itellä ehkä vähiten pelattuun peli, että. Mutta siis niinku tarinallisesti todella hyvä. Okei, hyvä. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Come on, let's get out of here. Noin, ja mulle tällä hetkellä on tärkeää se, että tota, teillä striiviä niin kuin ei olisi äänessä kuvassa kauheasti viivettä, että mulla niin kuin omiin kuulokkeisiin tulee ääni jonkin verran viiveellä, että ei oo mutta taas saa tätä äänen suuntaus. Äänen suuntaus on nyt sitten. Ootas. Katotaas. Noin. Katotaan siis toi. Toi auttoi niinku asiaa. Pienellä serillä liikenteeseen, jolla ei ole meitä, että hänellä on ainoastaan mukana tota, tuossa kaulakorussaan oleva valokuva. Ainakin hieman parempi, joo. Joo, että tosiaan niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, niin tota, mulla on ollut tota, vähän tämän systeemin sovittamisen kanssa on ongelma nyt, ja mä en ehtinyt sitä kauheasti kokeilla ja testata. Tämä on maailman... etkö toraka? Älkää nyt saamari.
Hei, hemmetti. Mites nää nyt näin aggressiivisesti käy kiinni? Nimittäin mä en tiedä, pystyykö Seri nimittäin jopa kuolemaan noitten turakoiden hampaisiin. Joo. Tosta löydettiin jotain kivaa. Medal. Ja täytyy katselee niitä nyt sitten vielä jälkilähetyksen, että... Ja seuraava striimiä ajatellen, että laitetaan sitten paremmin. Kävelet taas varastossa. Pumppaa. Jaksaa vai miten se meni. Oli kesää, piisi kesä. Niin, se on pumppaa paljon. Noin. Seri meni sinne ja... Ja tässä kohtaa jos olet ollut kuulolla, niin voi varmaan linkata tuonne chattiin, että kun siehän olet pelannut tätä niin sanottua uudistettua versiota, että joka on ehkä paremmin kivemman näkö ja muuta, että tarinahan on periaatteessa suht sama, pieniä vivahdeeroja, niin käykää ihmeessä purkkimassa, että miltä tuo näyttää, ja ehkä Ellu jossain kohtaa striimaa Leon osuuden, mä muistelin, että sä oot Clairen osuuden pelannut, tai sitten se oli just toisinpäin. Viemäri manageri faksi. Ja tässä tällä pikaisesti näitä luen, että tässähän näitä, tai siis ylipäätään tämän tyyppisissä peleissä, niin tavallaan nämä failit niin kuin on se, mitkä kertoo sen tarinan ja niitä yksityiskohtia. Et itseä välillä just mietityttää, kun tää useimmiten juurikin näissä faileissa liikkuu paljon erilaisia ihmisten nimiä ja muuta. Joo, terve Sampo pitkästä aikaa. No niinkin voi sanoa, että nostalgia hölläillään, että en ehtinyt vielä kyseistä termiä kylläkään käyttää, mutta että itsellä vähän ajatus, että tänään tavallaan tämä vähän jonkinlaisen hölläilyn piikkiin menee. Eli kyseessä on termi, mitä olen itse käyttänyt sunnuntaina, niin sunnuntaina kun ei ole muuta, niin silloin hölläillään. Eli pelataan rennosti jotain kivaa, mukavaa peliä. Mulla on nyt jotenkin vähän semmoinen tumma tutina, että mä otan varmuuden vuoksi ton. Ai ja mä tarvin muuten ton. Tämän tarvin mukaan. Joo, no, mutta ei se välttämättä tarvi olla sunnuntai, että... Ja sit kannattaa varmaan ase ottaa käteen, että jos aikoo jotain mähinöidä. Nyt avaan tämän, mutta mä vähän nyt luulen, että myö ei mennä tonne. Että katsotaan, mennäänkö sinne myöhemmin mahdollisesti. Ja jos täällä on uusia kasvoja, ketkä ei niin minua tiedä tai tunne, niin tosiaan kyseessä, että ei ole minkäänlainen blind pelu, että on, peli on tuttu. Siitä on tosin aikaa, kun olen tämän läpi viimeksi pelannut. Mutta että tarina on tuttu ja silleen tiedän suhteellisen hyvin muista, mitä pitää tehdä missäkin. Mutta se, että välillä saattaa muisti tehdä tepposi. Ja sitten...
niin pimeää, ettei näy. Ja nyt minun huvittaa tässä, että että kun pelannut noita tuoreita pelejä, mulla on tällä hetkellä tämmönen niin kuin, että vaikka tää on Pleikka ykkösen peli, niin itse käytän nyt tällä hetkellä Pleikka kakkosta tähän pelaamiseen, ja siinä on jo niin kuin niin sanotusti noi ohjaussauvat jo olemassa. Niin tuntuu, että minä koko ajan niin kuin yritän kuvakulmaa. Kuvakulmaa kääntää se minun itseä tässä huvittaa, että kun näissä vanhoissa peleissä sitä kuvakulmaa ei voi säätää. Se on just sitä, mitä se on. Siellä ruikit myrkkyy ja mä en nyt välttämättä sitä haluaisi päälleni, koska sitten täytyy herppäjä käyttää. Who are you? I see. Another spy sent by Umbrella, right? Let me guess. You're here to steal my husband's G-virus, aren't you? You are tenacious, I'll give you that. Husband? Then you must be Annette. Sherry's mother? What? Sherry's wandering around alone in the sewers. You have to help me find her. That's impossible. I told her to go to the police station. What's she doing here? William will be after her. William? That's right. The creature that's been causing all this destruction is none other than my own husband. Ja nyt tässä kerrotaan niin sanotusti tämän pelin kupletin juoni. Että tämän kun tietää, niin välttämättä muuta ei tästä pelistä tarvitse tietää. This way. Ja nämä seuraavat tapahtumat aiheutti aikamoisen tapahtumaketjun. G-virus. No one will ever take you away from me. There he is. So you finally come. Doctor, we're here to collect the G-virus sample. Sorry, but I won't just hand over my life's work. You might hit the sample. That's it, all right. Okay, let's move out. William. Oh my. Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first. Stay here. Alpha team, have you retrieved the sample yet? Affirmative. We'll be at the rendezvous point in 1 minute. Roger. Are you telling me that he injected the G-virus into his own body? The G-virus has the ability to revitalize cellular functions. What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot! Eat this, you freak! I'm stopping it! What is this thing? Hurry! What is this thing? Fire! Fire! You son of a... So those rats were the carriers of the virus? As a result of his virus-induced transmutation, William should have lost any prior memories he had as a human by now. I tried to save him, but I'm afraid it's already too late. But... And that's not even the entire story. Every G-virus bioweapon, including William, has the ability to implant embryos into other life forms. That's why he's after Sherry.
What are you trying to say? The bodies of individuals with non-related genetic coding are likely to reject the embryo. But since Sherry is his daughter, that possibility is non-existent. It's an inherent survival instinct. It's Sherry! You go that way! No niin. Ja tossa tuli muuten syy siihen, että minkä takia toi, kun Williami kävi istuttaa ton Alkion Jeffiin, niin se hylki sitä ja surmasi. Syy. Ja tossa hetki sitten niin tosiaan huomattiin se, että Williami löysi Serin ja tuommoisia matkaan. Nyt minä toivon, että on. Tässä on inkripponi. Nimittäin tallennetaan tähän. Nimenomaan you have a bad feeling about this. Ennakoit. tallennetaan varmuuden vuoksi, jos jokin menee niin sanotusti pieleen. Juurikin tästä syystä, että mulla on vähän semmonen kumma tutina. Tää olikin 13. Noin. Nostetaan toi jo ylös. Tää nyt niinku tarkoituksenmukaisesti. Tarkoituksenmukaisesti lähdetään niin sanotusti kevyin asein. Että tämän tyyppin noissa kauhuselviytymisissä on usein kyllä vähän semmonen, että jos niitä on pelannut, niin tietää, että jaha, että tallennuspaikka ja tallennusmahdollisuus. Sen täytyy tietää jotain. Joo, juurikin näin. Ja nyt mun täytyy sanoa, että tuleva aavistuksen tässä hirvittää. Että en oo tätä kohta on mennyt satoihin aikoihin. Että jos mietän nyt mällään jotenkin. Sherry! Sieltä tulee Dillu. Piu. Tule dillo. Tule. Tule. Kato, siinä on sulle patukka. No. Easy. Tulee semmoinen. Ja sanotaan näin, että toi on mahdollista surmata myös toisella viisiin, ja olen tehnyt sen useasti, kunnes joku minulle ystävällisesti kertoi, että pelkkä pistooli riittää. Joo, että parempi. Come on, wake up, Sherry. Vai että Conanissa tilanne siis minkälainen Conan? Mä mietin, kun niitähän on monenlaisia. My stomach. It hurts. Don't worry, you'll be fine. Come on, let's go. Taisi olla kyllä Claireltä kyllä vähän valkoinen vale, että sä oot ihan okei.
kohta sitä voimalla ehkä eri mieltä. Tämä on niinku yksi. Että toi niinku Serin kiipeäminen, että itse aina ennen tuskastelin sen kanssa, kun tota, että kun ei se meinaa nyt kiivetä. No, nyt tässä kuvakulmassa jo tosiaan huomaatte sen, että jos juoksee liian kauas, niin Seri kyykistyy tolleen noin ja sitten... Jaa, me meinasin just, että onko kyseessä kyseinen peli, että olen sitä Jonnin verran katsellut. Joo. Ja tosiaan ovi- ja tikapuusimulaatio. This is what it means for the chief to serve and protect. Niin, nyt meillä on kaikki tarvittavaa, että me päästään eteenpäin. Noniin. Ja nyt tosiaan, tuossa on muuten vaihtoehto, että voi mennä tuolta pois, mutta... No vähän hirvittää, että on Serin puolesta, niin mennään tätä reittiä. Et se on huomattavasti nopeampi kyllä, että... Joo, ja tuohon Sampan kommenttiin vielä, että sitä on monet niin kun, pelialan ihmiset puhunut, että kuinka niin kun nerokas on joku keksinyt, että niin kun loading screenit naamioidaan oven avaukseksi, että kun siirryt paikasta paikkaan, niin siinä on pieni siirtymä, niin naamioidaan se, että hei, mä avaan ovi. Jaha. Onko nyt liian kauas? Okei. Okay. Mä kävelen nyt sitten ihan suosia. Tän takia mien tykkää itse pelata Claireillä, kun tota... Tää on näin hidasta. Ja sit se, että just joutuu palaamaan, että... Että tarvis varmaan jonkun speedrunaa ja vinkkiä kattoo, että miten pääsee liikkumaan mahdollisimman nopeasti. Mennään nyt tällä viisi. Noin. Piti tuossa tota ohjeistaa tonne, että... Otetaan nää tästä mukaan. Ja sitten tota... Tietysti yksi mikä vie näissä peleissä itsellä aikaan, kun kaikki kerätään, kaikki luutitaan. Vaikka ei välttämättä ehkä niin tarvis. Kun on Exilesi. Totta, koskas myö tota... Aiot siihen muuten striimata sitä ja ylipäätään me mietiskään, että mitä tulevia striimipelejä olisi tiedossa, kun itse varmaan ensi viikolla jotakin aiemmin pelatuista niin peleistä saattaisi loppuun ja mahdollisesti aloittaisi jonkun semmoisen
pitemmän pelin, että tota, älä tullu paljon. Että nyt te varsinkin, kun ajattelin hyödyntää, oho, täällä rytisee, näitä kesäaleja, että... no joo, olen lomilla, että tuossa mainitsin aikaisemmin, että itse olen semmoinen kausityöntekijä, että kesät on niin sanotusti aina lomaa periaatteessa. Että... Nyt mä en muista, oliko tässä hyllys, ei ollut mitään. Et nyt kun tota... tarkoitus olisi tosiaan, että hetkinen, tuossa ei näytä olevan virtoa, laitetaan virta päälle. Että niin sanotusti aikaa on ja mietin. No, ovi. Ah, no joo, Switchi löytyy, mutta Mario Makeria ei kyllä vielä löydy. Mutta se on kyllä nyt jo tällä hetkellä semmonen varmasti mikä kiinnostaa. Ei tarvitse, että olen Switchillä striimailu ennenkin muun muassa tuota Pokemonia, Let's Go Pokemonia, että ajatuksena se saattaa loppuun. Että tota... Jaha, täällä on ystäviä. Nyt en yhtään muista mistä päin ne tulee. Minulla pistooli pitäjä on, niin pistetään laulaen. Siinä nouset siitä vielä ylös, missä sinun ystävät on. Aha. Nämä ovat sitten niin pelottavia, että ihan hirvittää, ja siellä on vielä yksi. Nämähän suorastaan rynnivät päälle. Ai, saatiin kivaa pyssy. Tällainen sähköpyssy. Mietin, että menin sit just sinne, minne ei niin sanotusti pitänyt mennä, mutta ei se mitään. Oi, pysyit jopa perässä. Mä ajattelin, että nyt se jäi jo tonne tykkimään. Joo, että itse en tällä hetkellä kyllä Switchille omista kauheasti näitä pelejä, mutta tota, täytyy katella. Ja itse tota kyllä miettinyt Mario Makerin hankintaa, että jonnin verran seuraillut tota ykköstä, että... Ja muutenkin nyt tota Nintendoon liittyen, että kun itsellä tota niin sanottua konsoliarsenaalia on, niin ajatuksena, että kun Nintendolla on tämmönen ihana asia kuin Virtual Console Wii Ulla, joka tarkoittaa sitä, että tota... Että... Apua! Pentele! Potkasessa. Tässä tuurinäyte, tai ei mikään, mitä mie höpise. Taitonäyte eikä tuurinäyte. Siitä, että kun on, no niin, tuurinäyte. Siitä, että kun on tottunut konsolilla pelaamaan kuurona ja sokkona niin pitkään. Niin miten tota pelataan, vaikka ei näe kulman taakse. Ei olisi pitänyt.
Ei olisi pitänyt sanoa mitään. Olisin ollut ihan hiljaa. Noin. Mäkin tuossa perjantaina ostin sen Mario Makerin. En omistanut tosin sitä online. Oli vähän silleen, että en kyllä hankikkaa, ellei alennusta saa sen hinnasta. Joo. Joo, että siinä on mitenkäs se on, että nyt minulle ei olekaan tuttu sydämi alkoikin kiinnostaa, että niin, että siinä on joku online-ominaisuus, että se pitää hankkia ja maksaa erikseen. Onko siinä niinku semmoinen systeemi? Okei, joo, että siinä on tämmöinen kausimaksu. No, se on kyllä sitten vähän ehkä jopa me. No, mikä siinä, jos sitten niinku tykkääpi? Mä laitan nää nyt ihan tarkoituksella vähän eri paikkaa. Joo, ihanan kallista, että no, eihän toi nyt vuodessa 20 silleen paljolta kuulosta, että mitä just mietin näitä niin sanottuja online-systeemejä, niin aika perusmaksulta kuulostaa, mutta sit just se, että peliä pitää kyllä sitten pelata tosi paljon, että se niin sanotusti hyödyttää. Joo, juurikin niin. No sit mun täytyy miettiä sitä, että kun itselle tällä hetkellä toi 20 on kyllä sen verran iso raha ja mitä just katsellut näitä aikaisempaa Mario Makeria, niin juurikin tavallaan se online-puolihan siinä on se niin kuin ehkä kaikista niin kuin paras juttu. Ja nyt minusta alkaa taas tuntua, että tämä peli yrittää kertoa minulle jotakin. Hirveesti tämmöisiä järeitä panoksia. No ja inkripponi. No joo, kyllä kieltämättä 70 pelistä tulee 90 peli, että siinä kohtaa täytyy harkita, että onko se itselle niin sanotusti sitten vörtti. Nyt mä luulen, että mä heitän tän pois. Samoin heitän tän pois. Koska peli kehottaa minua ottamaan järeitä aseita, niin tehdään niin. No vitsi, kun mulla on näitä nyt näin vähän. Ja veikkaan, että mä otan nyt näitä vihreitä ja miksailen niitä muutamat. Sanokaa muuten, jos ei ääni meinaa kuulu, kun tuntuu, että mä oon taas tässä höpissyt sen verran, niin tuntuu, että tuo ääni meinaa taas kadota. Permitin voisit antaa, tai sitten voit heittää vaikka yksityisenä, niin pystytään sekin ottamaan. Mutta ihan pieni PRP tässä kohtaa, eli tauko muutama minuutti. Syökää, juokaa, hellikää itseänne parhaaksi katsomallanne tavalla. Hakekaa vaikka posti tai muuta. Pieni paussi.
No niin. Ja sitten jatketaan. Ihan solmussa näiden johtojen kanssa. Täällä näin. No niin. Eli tota... Näillä varmaan. Laitos mä otan vielä katon. Muutaman herpin otan tosta mukaan. Että tota... Tiedän mitä tulee, niin se on itsellä ainakin aiemmin ollut yksi haastavimpia. No. Se on näköjään joku jumi. Alkaako... Leikkari tota... Kohta... 20 vuotta on iloisesti palvellut leikkari temppuille. Noin. Sitten tota tallennetaan vielä siltä varalta, että käy ohrasesti. Ahaa. Tätä täytyy nyt sitten selviä ja tutkia. Ja sitten tästä mietin, että välttämättä ei olisi tarvetta tallentaa näin tiuhan tahtiin, mutta että jos nyt jotakin huonosti käy, niin kuin tuossa aiemmin jouduin toteamaan, että olen sen verran... tätä peliä aloittaessa, että tota, on sen verran ruosteessa taidot, että parempi vetää varman päälle, kun sitten että tulee paljon niin sanottua backupia kuolemisen takia, niin kun tähän aikaan ei ollut autoseivejä. Peli ei tallennellut itse itseään. Musta nyt vähän tuntuu, että toi mun pelikuva ei tunnu pysyvästi siinä mukana tai jotakin. No. Minäkin luistin normaaleista tavoista, niin ostin viikko sitten P-Storea koodiin. Ahaa! Elämäni ensimmäinen maksullinen DLC. Täytyy todeta, että rip manit niin sanotusti, että siitä se lähtee. Niin, mitä minä muistelen itse, ostin ensimmäisen DLCn johonkin peliin. Mikäköhän se voisi olla. Tai sitten toinen, että mikä niinku tavallaan lasketaan DLCksi. Varmaan tota... Kun paljon pelannut tota Dead by Daylightia, niin tota, veikkaan, että varmaan se on ollut se mun ensimmäinen niin kuin oikea DLC. Että vähän ajat, mie ostin pelin alennuksesta siihen aikaan, kun se julkaistiin pleikkarille. Joo, muistan, se julkaistiin pleikkarille. Ja sitten tota, arvoin siinä, että ostanko konsolille vai ostanko PClle. Ja päädyin ostamaan sen itse PClle. En koskenut peliin pitkään aikaan, kun minulle suositeltiin, että se on paljon kivempaa kavereiden kanssa kuin yksin. Niin enhän minä sitä yksin sitten uskaltanut pelata. Mutta sitten seuraavista aleista pari kaveri osti sen. Lähdettiin kokeilemaan ja... Ihastuin peliin ja sitten tota, tietysti kaikki DLCt siinä kohtaa sit ostoi. Ja nyt on ollut eräänlainen pakko pari kertaa vuodessa, kun tulee uusi DLC, niin heti pitää ostaa ja heti pitää mennä testaa, kun vaan pääsee. Se on vähän niin mieltä. Lähdetään alaspäin kohti Labraa. Yllätysmekaanikko. Claire, my stomach. My stomach hurts. Kuulostaa hyvältä. Hang in there, Sherry. My forehead's burning up. I've got to hurry before the embryos can eat. Lootboxit on kyllä. Minä luulen, että meillä on tuolla ystävä.
Noin, ja tuossa kerrottiin, että jos nyt aukaset tämän oven, niin ovi menee lukittuu vähäksi aikaa. Sieltä tosi kivaa. Oikein kertoo siitä, että menehän nyt ulos. Täytyy käydä manikyyrissä, vähän näyttäisi siltä. Ja nyt täytyy sanoa, että tää tulee olemaan nyt minulle yksi haastava matsi, koska... Piu! Au, au! Ah! Koska tähän... Oi! Ai ai! Kuolo kyllä korjaa kohta. Että tässä tilanteessa on haastavaa, kun äänet on niin paljon jäljessä. Nyt me veikkaan, että tohon tehoa kyllä noin vauku paremmin. Eipä se vedä nyt varmasti tähän heitoon tuon. Verariu! Ihana asia kyllä. Oh. Kannatti vaihtaa panokset. Että ne tässä pelissä kun ei ole auto-eimiä. Öllimölli. Joo, se oli. Oli, ja totta kai, jos olet William Burkin, niin noin muodonmuutokset on listattu eräiden sivustojen listauksissa yksi vaikuttavimmista mutaatioista. Että. Täytyy muuten, ja mainosta muuten tässä uudestaan, että tosiaan Ellu on mennyt tämän uudistetun version Clairen osuuden jo aiemmin läpi, niin jos haluaa vähän vertailukohtaa, niin kannattaa käydä meidän YouTubessa vaikka katsomassa. Ja täytyy sanoa, että itsellä on kyseinen peli vielä läpi pelaamatta ja en ole spoilannut itseäni kauhean pahasti. Niin en osaa sanoa, miltä se näyttää siinä, mutta varmasti yhtä kammottava kuin miltä itse sitä tää tuntui silloin vuonna 98. Thank you, Claire. Even though I'm an only child, neither of my parents ever spent much time with me because of their work. I grew up alone. But now that you're with me, I finally have someone to rely upon. Sherry. No kyllä minunkin itkettää. Rest here for a bit. I'll be right back as soon as I found the antidote for you. Noin. Nyt alkaa viimeinen osuus. Ja tosiaan Labra, meidän tehtävänä on hankkia Serille vasta-ainetta alkioon ja... ja lähteä täältä lätkimään. Ja tosiaan muistelet ihan oikein, että kyseessä on Seri Burke, joka nähdään muun muassa Resident Evil 6. Nyt ihan pieni hetki, käyn avaamassa oven.
Noi. Tosiaan toi ovikello nyt kovasti soi. Syystä, että on mukavia uusia naapureita, koska olen tässä nyt muuttanut. Että jos joku tässä nyt ihmettelee, että senkin takia on systeemit niin sanotusti menneet uusiksi. Se on syy, että minkä takia olen nyt aika tarkkana siitä, että jos äänet ei ole kohillaan tai joku muu mättää. Mutta niin sanotusti loppukahinoita. Mä vähän mietin, että mitä mä ottaisin mukaan. Mä voisin testata, kun mie nimittäin en yleensä hae. Mä voisin kokeilla, minkälainen se on. Ja kyllä vähän epää, että se ei ole, muista, että se ei ole niin kuin hirvittävän tehokas. Mutta katsotaan. Ja sitten täällä labrassa on paljon semmosia paikkoja, mitkä todennäköisesti tulee skippaamaan. Mutta tämä on kyllä siinä mielessä, tämä on loppujen lopuksi hyvin nopea peli, että tosiaan kahdella levyllä. Virtaa, niin en pääse eteenpäin. Ja nyt kun muistaisin, että mitäs minä valkosta pitkin tulin, mutta mennään tänne ensin. Joo, niin. No niinkin voisi sanoa, että en itse asiassa tiedä kuinka nopeasti, mikä on tämän speedrunin maailman ennätys, mutta tämä on suhteellisen lyhyt peli, että tässä on olemassa semmoinen saavutus, että kun menee alta, oliko alta 2 tunnin ja saa pelaajarankin A vai S, niin saa niin sanotusti lisäominaisuuden, että ja sekin, että se pitää olla niin kuin tietyllä vaikeusasteella, että itse pelaan tällä hetkellä easillä, että sen pitää vissiin vähintään olla normaali tai hardi. Niin. Että se toimii. Niin pääsee, sen verran en mainitse, mutta tämmöinen lisäominaisuus tässä on ollut. Tai on. Mutta että katsotaan, jos me joskus vaikka saatais se aikaiseksi, että sen verran voin kertoa, että itse yrittänyt kyseistä lisäominaisuutta saada aikanaan vuonna 1998. Ja jäi 5 minuutista kiinni. Itselle se silloin oli hyvin pieni aika, 5 minuutista jäi kiinni ja eräänlainen rakikuitti en ole sen jälkeen tähän peliin muistaakseni pahemmin koskenut, että mä tein tuon sulakkeen, se vie tuonne keskelle, että me saadaan virtaa. Mukavia treenejä ja onneksi sää hellii ja suosii ja näkylää taas, Samppa. Kiva kuulla ja nähdä sinua pitkästä aikaa. Ja ennen kuin mä en tiedä, että ehditkö jo mennä, mutta jos et ehtinyt, niin heitäpä joku hyvä mainoslause, että muistakaa käydä meidän pääsivustolla, mistä löytyy peliarvosteluja ja vaikka mitä. Et nyt jos varsinkin, jos olette lomilla ja muuta, niin on aikaa käydä lueskelemassa, tai jos mietityttää joku peli ja mietitte siitä, haluatte kuulla siitä arvostelun, niin meillä on erinomainen arvostelu-kaarti olemassa.
Siinä ammuttiin. Mölly... Aaaaah! Ja minä niin ajattelin, että minä olen fiksu ja sähköttänyt, mutta enää mä sähköttänyt. No hyvä, ei tehnyt vaurio. Nyt lievästi sanottu minun pelottaa. Joo. Nyt totta, miltan kyllä nyt sen verran, mun on pakko ottaa takapakkia. Mä nimittäin tiedän, mitä tuolla on. Mie vähän nyt epäilen, että näillä aseilla ei pärjä. Mie muistelen, että ton takia mie en oo noin ottanut ku tota sähköpyssyä. Mä en tiedä, mihin tarkoitukseen se on ollut hyvä, mutta että ainakin omiin tarkoituksiin. Ensinnäkin kauhean hidas ja ei tee paljon vaurioita. Et varmaan johonkin, se on tarkoitettu johonkin tietyn tyyppiseen viholliseen. Viedään se pois ja otetaan vähän pätäkämpää pyssyä tilalle. Itse asiassa. Nostaa nyt pikkasen vielä lisää ympyrää. Kuka tuolla? Vai käydäänkö sittenkään? No, ei käydä. Kun nyt mietäs Emmin, kun mulla on tietty niin kuin järjestys, mä muistelen, että missä tavallaan tietyssä järjestyksessä tää pitää mennä, niin mä mietin tässä, että mikä on niin sanotusti järkevintä. Oi, kun pääset yllättää. Oo! Nämähän olikin sitten mukavia. Mä en ois kuolo korjata jo. Nouseekohan toi 11? Tää peli näköjään vielä yllättää. En yhtään muistanut, että täällähän tulee näitä. Ok! Ymmä ite. Mä teet on kaksi siellä vielä. Vanhat mörät jaksaa silti näin, mä yllättää. Välillä tulee tämmösiä kummallisia hyppypelästyksiä. Tuolta noin, nyt tää laitetaan pois. No. Ja sit mie oon todennut, että mien varsijousta mien käytä, koska se on ihan sukka. Että itestä se on täysin hyödytön ja... Hyödytön! Mä nyt tässä mietin, että mä en kyllä välttämättä haluaisi tuhlata noin paukkui, kun noi on hyviä paukkui, noin räjähtävät. Korvataas ne näillä. Otetaan toi nyt vähän semmoseksi takaturvaksi. Toisaalta... Se, että mitä meillä on vastassa, niin minä muistan, että noi on ehkä tehokkaampia siihen. Niin tehdään nyt vielä näin, tämmönen vaihdos. Ja mitä minä arvioisin, että peli on nyt pelattu puolisen tuntiin. Niin minä tallennan tässä kohtaa. Koska tosiaan ajatus on mennä tänään tämä peli läpi ja mahdollisimman vähän tulisi back.
backupiani tallennetaan tässä kohtaa. Tavanomaisesti näitä tallennuksia ei tarvitse näin paljon. Mut ite niinku turhauttaa se, että jos jossakin noinkin typerässä kohtaa, missä meinas äsken kuolo tulla, niin harmittaisi ihan silmittömästi, jos joutuisi ihan hirveän kaukaa pelaamaan. Tämän kunnon tussari. Ja muuten palatakseni vielä tähän, että näähän vastaavasti niin kuin tässä niin sanotussa remakeissäkin, niin pystyy pelaamaan niin sanotusti silleen eri tavoin. Itse tykkään mennä aina niin, että minä aloitan Clairella ja jatkan Leonilla, että nyt minä... Että menen juurikin näin päin, koska lähtökohtaisesti minun mielestä Leonilla saa parempia aseita. Ja juurikin sitten toi Seri, että tuolla Serillä on hankala pelata. Ja sitten kun on, ei tässä ole kuin muutama kohta, kun se kulkee mukana, mutta ne on minusta niin raivostuttavia, että sen takia menen aina näin päin. Mutta tarinahan on sama, mutta siinä on pientä vivahdetta. Sieltä tulee ihania ystäviä. Ja tosiaan itsellä vähän tapa, että kaikki tapetaan. Kaikki tapetaan tässäkin käytävällä, tullaan kävelemään sen verran monta kertaa, että Itse meni yksi huti. Kiitos seuraamisesta ja sieltä voit meidät. No, ei se mitään. Niin minä olen hämmennyt niin tosta. Ensinnäkin mä luulin, että niitä on yksi, mutta niitä olikin kaksi. No, onneksi tallennettiin hetki sitten. Minä menin nyt ihan totaaliseen paniikkiin. Mutta tosiaan kiitos. Kiitos Hollopista. Säikähin ääntä niin kauheasti, että menin ihan sen kanssa. Ja tässä kohtaa muistutan teitä, että minun pelatessa, niin ei kannata, tai jos odottaa niin sanottua taidokkuutta, tiukkoja tilanteita ja hardcore-pelaamista, niin en suosittele katsomaan, että olen amatöörivarieté-pelaaja ja pelaan lähinnä siitä, että minusta se on hauskaa. Ja itsestä niin kun sanotaan, että tämmöiset hassut tilanteet on hauskoa jonkun mielestä. Se ei ehkä ollut niin hassua, mutta minun vaan nyt alkoi niitä naurattaa. Meni ihan totaaliseen hämille. Oi. Mutta ei se mitään.
Ja harmi, kun Samppakin nyt tosta jo niin sanotusti lähti eteenpäin, niin että kun Sampalla on tapana sanoa, että nyt loppuu se kuoleminen ja aletaan pelaamaan. No. Oi, kiitos Mikko, toi lämmittää sydäntä. Toi lämmittää sydäntä. Mutta että kyllä niissäkin on niinku puolensa siinä, että mut mie jotenkin nyt meni ihan hämilleen tossa tilanteessa, en tiedä. Mä olin kyllä niin nolo. Mä olin kyllä niin nolo, että nyt saatte kyllä nauraa, että kuinka mie on ihan noob. Kuole nyt! Kylläpä muuten nieli panoksi. Jos ne olis kumminkin ne toiset paukut olleet parempi, nyt otan tän suoraan sanottuna tästä. Varmuuden vuoksi, että jos sattuu joku accidentti. Joo, ja tosiaan tervetuloa konsolin Finin pariin. Ja jos on uusi kasvu, niin kannattaa kurkkia noita alla olevia laatikoita. Sieltä löytyy kaikkea mukavaa. Mukavaa, jos haluaa esimerkiksi vaikka tietää, minkälainen sää on Jyväskylässä tai Helsingissä. Tai jos haluaa käydä tutustumassa meidän foorumiin ja pääsivustoon, mistä löytyy artikkeleita. Mulla on ihan samoin tutina, että tää menee hudi. Ei, niille meni. No joo, miten ton ajattelee. Mutta tosiaan, niin tässä yksi semmonen haastava asia on se, että itselle tulee peliäänet niin kuin sanotaan 3 sekunnin viiveellä, että sekin myös vähän niin kuin vaikuttaa tähän minun pelaamiseen tällä hetkellä. Se on yksi semmonen harmittava tekijä niin sanotusti. No nyt mä itse asiassa pidän tuon mukana, mutta en usko, että näitä herppejä tarvin tässä kohtaa. Mietin, että tarvinkohan mä nyt jotain muuta. Ja tässä kohtaa voin mainita, että minun nyt semisti häiritsee, kun mun tavarat eivät ole järjestyksessä, mutta minä nyt yritän antaa olla sen häiritsemättä, koska meillä menisi apauttiarallaan 10 minuuttia siihen, että minä rupesin järjestelemään inventoriin, niin minä en usko, että se on tässä kohtaa niin välttämätöntä. Ehkä minä nyt yritän vähän sietää. Red herb. Ja tässä kohtaa minä aina mietin, että minkä takia laitoin ne kaikki sinne arkkuun, voin tehdä miksi. Minulla ei ole avainta. Mä en saa. Siellä on ystävä, joka osaa avata ovet. Hyvä homma. Nyt nimittäin mun täytyy sanoa, että koska tässä pelissä ei ole nopeaa käännöstä, niin katsotaan siäänkö mie venoin. Koska toi kuvakulma on just silleen kivaasti. Aha, sä olit kumminkin niin kaukana. Että kun tosta ei oikeesti niinku yhtään nää. Aha! Piu, semmonen. Ja semmonen yllä. Noin.
Ja nyt edelleen maanittelen, miksi en ottanut herppiä mukaan. Olisin nyt juuri tarvinnut sitä. No, nyt minä tiedän, että siinä ei ole ihan... Että nämä kuvakulmat ovat sitten mahtavia. Mutta onneksi hitboxit on mahalla, jos ei muuta. Tosissaan! Nainen! Siellä jossain vielä joku meillä. No siellähän teitä on. Jos nyt tuntuu, juostaas nyt vähän paikka pöytää ympäri. Mulla menee niin motii teidän kanssa. Mistä työ tuutte? Vai te ootte noin fiksua? Pyörikää siellä vähän aikaa. Labran kortti. Joo, väksiin mä tarvin. Väksiinen, että mä voin tehdä väksiini. Katsotaas, missä päin työ nyt hiihätte. Tuutteko tänne vai pyörittekö ympyrää? Hyvä, ette ollut sieltä ihan niin ilmaa. Nyt saatte tätä kaunista grafiikkaa seurata ihan lähietäisyydeltä niin sanotusti. No, kaipa työnnä kuolitte. Nyt mie mietin, että kun tuolta saa jotain pientä ja kivaa, mutta ehkä se ei ole nyt niin tärkeetä. Sen varmaan jostain saa täältä Labrasta. Annette! You killed William! I'll never forgive you for that! Wait! I've just prepared a sample of the G-virus. And this time, no one will take it from me. This is the most significant piece of research my husband has ever left in my hands. Stop it! Sherry's in serious trouble. William implanted her with his embryos. There's no telling when they'll pupate. And if that happens, then Sherry won't. Won't. What? William. No, nyt mä luulen, että Annette taisi vähän saattua. William is still alive. He's getting stronger with each skin he casts off. Sherry! Tell me what I need to know. How can I save Sherry? I have detailed information. Everything you need to know to prepare the antidote is right here. No niin, ja tässä on nytten Codename Devil. Nyt on erikoinen. Tässä tosiaan on nyt ohjeet, miten me saadaan tehtyä vasta-ainetta. Save my daughter
And tell her I'm sorry I wasn't a better mother. Tell her I love her. Sherry. Annette! Noin ja näin rouva Burkin kuoli. The self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform. No niin, ja nyt joku on sitten laukassut tämmösen hassun hauskan itsetuhosysteemit niin sanotusti. Tää kivaa juttu. Ja nyt, koska William itse on tiedoton niin sanotusti, niin tällä ja Anette kuolla kupsahti, niin tällä hetkellä ei ole henkilöä, kuka tietää, miten G-virusta tehdään, taikka ja ylipäätään kaikki tutkimustieto on nyt vähän eräällä lailla gone, koska siitä tietävät tutkijat on nyt huomattu. Nyt alkaa niin sanotusti se loppukahinat, ja nyt totean, että toiseksi viimeinen tallennus tähän kohtaan. Että tuli nyt todellakin tallennettua liian monta kertaa omaa matkuun, että pienemmälläkin selviäisi, mutta varmuuden vuoksi. Käytetään vielä herkki, jos tulee todennäköisesti tulee ylläreitä vastaan. Leon, you made it. Ja samaan aikaan toisaalla. No, perinteinen, hei, mä näen sut kamerasta, niin sit rupeen heti kattelemaan tämmössä. I still have a few loose ends to take care of. I'm counting on you. Sä saat nyt jäädä sinne, mä en jaksa sua. Nyt täytyyhän toi yllätti, en muistanut, että toi tulee. Toi oli pieni hyppypelästys, sanot. No, että hyppypelästykset jo vuodelta 98, niin sanotusti. Tuntia kohta oltu live, niin nyt tää alkaa niinku luonnistua tää D-padin pyörittäminen. Kyllä se vähän niin vaatii treeniä. Et ymmärrän hyvin, minkä takia mutta tässä on tietysti erikoistunut tiettyyn peliin. Sitä on juurrettava, että se taksi pysyy.
tänne. Aiotteko tulla sieltä, niin kuulen ja näen, että mitä on siellä enemmänkin. Aseesta niin sanottu täsmätiet. Lauma sielu niin sanotusti. Onkohan täällä ystäviä? Mulla on nyt tän hämyinen mielikuva, että Moldissa menisi nimittäin tänne, niin käymään se laittaa. Taas tää on... Toi on niin sanottu vaihtoehto, niin tuonne. Tää ei oo pelin läpi pääsemisen kannalta oleellinen. Meidän pitää mennä sinne ihan alas. En mene ojasta allikkoon, kun tosiaan jätin sen yhden blikkerin sinne alas. Mikä en jaksa muuta kipaa vihu. Ei kun moodiskihan menee tonne jo. En muista. Hello. Täällä olikin tämmösiä ystäviä. Täällä olikin tämmösiä ystäviä ja teitä on aivan hemmetisti. Laitetaan se nyt jo tässä kohtaa paikalleen. Puolittain, että saamme pötkötellä sit.
Suurempiin ylläreihin. Näissä tykkää niin sanotusti kaikki nuo viholliset hoitaa pois alta, että tota... Älä nyt viitti. Jätinkö me nyt siellä huoneessa joku asian tekemättä jää? Eikä nyt meidän pitää olla kasvussa. Ehkä olisi pitänyt ne ohjeet, mutta jättää on. No, ei se mitään. Vähän pitkittyy. Tulee tämmöset ees taas juoksu. Siellä yhdessä huoneessa pitää vielä jotain tehdä. No. Kasvit on tommosia hitaita, niin ne saa hyvin täs kyllä ohitettua. Aina on vaan tämä käsitystä heittää. Tota. Mitä toi nyt on klimppaa päälle? Näin se muisti välillä tekee tekposta. Muisti, että täällä piti jotain tehdä, mutta sitten vaan laittaa. Joo, siinä on joku kaksi perusosa ja sitten mennään sinne alas. On tolleen. Piti juutua päästä irti, niin saa. On muuten pakko katsoa, että jos tuli pois, niin se on vähän huono homma.
vahinko teki. Niin, tossa tosiaan aikaisemmin, kun me puhuin Nintendon virtuaalikonsolista, niin mietin, että kun tosiaan se on niin kuin itsellä silleen mieleen, että kun pystyy Wii U:lla pelaamaan aikaisempien generaatioiden Nintendo-pelejä, niin SNESin pelejä, ihan NESin pelejä ja sitten on joitakin GameCubein pelejä ja semmoinen vanhojen Nintendo-konsoleiden pelejä, että suorastaan siellä on muutamia retrojakin, mitä olen miettinyt, niin kannattaa seurailla tuonne foorumin, että varmaan jossakin kohtaa mietin, että laitetaan jonkinlaista pientä äänestystä pystyyn, että mitä voisin vanhempaa peliä striimata. Otetaan vähän helpotusta. Tässä muuten on hyvä, että kun tosiaan tosta, kun Claire tai Leoni ottaa vaurioon, niin sen niinku liike muuttuu, niin siitä pystyy myöskin vähän arvioimaan sitä, että kuinka pahasti se on vahingoittunut ja mitä enemmän on vahingoittunut, sitä vaikeampaa on liikkuminen, niin semmoinen kiva lisä minusta on ollut tähän peliin, joka näkyy kyllä sitten myöhemmissäkin peleissä tässä pelisarjassa. Noin, nyt meillä on vastahain. No niin, nyt otetaan Seria, tai se toi Leoni meni hakemaan Serin, niin lähdetään niin sanotusti lätkimään. Tiedän, että työ haluatte ja janoatte päästä tämä peli minun kanssa läpi tässä kohtaa. Mä joudun nyt pikkasen joudun pitää teitä jännityksessä. Ja otan täältä nämä kaikki tarvittavat tavarat. Ja pidetään ihan semmonen pieni tauko. Nyt jos teillä on popparit loppu, suosittelen, että käytte tekees niitä lisää. Täyttäkää lasia, käykää pihalla, jos tarvii happea ottaa. Että nyt on viimeiset hetket ja minä pian teen sen verran vähän jännitys.
tosi annettu. Viimeinen. Tallennusia. Katsotaan miten meidän käy. Mä mietin tässä kohtaa, että tietysti jos olisi vähänkään ukkopeluri, niin miettis, että näinköhän me selvitään. Satoikin nyt tosta mukaan. Joo. Ja tota, jos joku nyt ihmettelee, niin tää vähän kantaa juontaa siitä, että kun tota, että Ressa kakkosessa tuli ensimmäistä kertaa Resident Evilin niin sanottu pelaaja tai niinku pelin läpipeluun niinku arviointi. Ja tota, tietyt asiat niinku vaikuttaa siihen arviointiin. Että kuinka nopeasti, kuinka monta kertaa on tallentanut peliä, taikka kupsahtanut pelin aikana. Ja niin on erilaisia. Sitten yksi, mikä on, niin että käyttää noita first aid-spereitä. Niin sen takia ne mulla on aina yleensä nätisti tuolla rivissä. 5 minutes until detonation. No niin. Sitten toivon mukaan tämä on se aika, mitä tämä nyt tulee kestämään. 5 minuuttia. Odottaessa voi kohdata vaikka mörkyä odotellessa, kun ei ole muuta tekemistä. Ihania. En sanoisi, missä olet. Oletko siellä? Vau, eikö se tukko vaan? No niin, nyt ei enää leikitä. Nyt rähistä. No, hyvä. Fuck! Missä olet? Tänne näin. Tarkoittanut ihan noin. Hemmetti. Vauria, hyvä homma. Tutu. Niin, hyppäsit. Missä? Piu! Oho. Niin kuin sanoin, toi sattu. Noin!
No, pari minuuttia. Uhuh, hyvin jää vielä aika ennen kuin koko paikka possahtaa. Ja hissikin tulee just sopivasti. Loi hissillä alas. Uhuh. Tässä kohtaa mietin, että jos joku miettii, että mitä tapahtuu, kun aika loppuu, niin en suosittele kokeilemaan, mutta jos haluat välttämättä, ole hyvä vaan. Tämä on vain alku. My God has protected you. It will always be with you. Claire. Sherry. No, ja tässä oli nyt tosiaan Resident Evil 2, niin sanotusti Clairen A-osuus. Ja nyt tässä saamme ihailla ja katsoa, ketkä ovat tämän kyseisen pelin tehneet, koska 98 et voinut skipata lopputekstejä. En muista, saakohan näitä menemään ees. Joo. Lopputekstejä ei saada nyt skipattua, mutta että katsotaan, mitä tässä mitä me veikkaan. Mä en muista, että tästä nyt ei varmaan minkäänlaista arvosanaa tuu, mutta että ja se ennen kaikkea, että päästään katsomaan, että mitä Leoni touhusi tuon kaiken aikaa, mitä Claire mähis zombien kanssa ja muuta, niin se osio tullaan sitten pelaamaan jossakin toisena ajankohtana sitten läpi. Erikoiskiitokset Microsoftin ja Softimagille. Ja itse aina kiinnostaa ne ääninäyttelijät. Niin. Joo. Mie en ole nyt ihan varma, että tuleeko ränkkiä, koska mulla on niin sanotusti helpoin vaikeusaste, mutta katsotaan. Mutta mie tiedän, että se ei tule olemaan mikään kovin hyvä. Ensinnäkin, no mä kuolin. No mie kuolin muutamia kertoja, plus että minä tallensin niin kuin todella monta kertaa, että periaatteessa tää on semmonen peli, että tää pitäisi päästä kyllä melkein tallentamattakin läpi, mutta tarkistetaan, mutta ennen kaikkea, että tallennetaan sitten, että päästään tuo Leonin osuus sitten myöhemmin. Olen varmaan loppuun, kun tulee Capcom.
Aa, tulee se ränkki näköjään kumminkin. Jollain ihan mä muistelen, että ei tuu. Se. Joo. Joo, että yllättävän kauan tässä nyt meni loppujen lopuksi, että se nyt on, että tosiaan tässä on niinku S, A, B, C, D, olisikohan E niinku huonoin, mutta että tota, en ole ränkkiin tällä hetkellä, en ole todellakaan tyytyväinen, että varmasti parannettavaa. Joo, tää on tosi nopea peli. Että mitä nyt se koe? Menen sanoissani solmuun. Että tää pitää saa niinku päästä alta 2 tuntiin. Keposeen. Mutta että se vaatii vähän semmoista harjoittelua ja muuta. Ja en yhtään tiedä, kuinka paljon tässä on toi maailman ennätys. Mutta minä toivotan teille oikein mukavaa sunnuntain jatkoa ja me palataan tämän pelin pariin Leonin skenaarion muodossa myöhemmin. Ensi viikolla itseltä tulee striimiä, että katsotaan, mietin tässä, että mahdollisesti tulee joko Pokemonia tai sitten jatketaan salamurhailua, että jompaa kumpaa minulta tiedossa ensi viikolla. Ja sitten katsotaan, että Ellulta saattaapi tulla jotakin. Ja sitten mainostaisin tässä kohtaa, että torstaina alkaa meillä formulakausi, mitä todennäköisemmin, että tulkaa sinne katsomaan nopeutta ja vauhdikkaita käännöksiä. Kommentaattorin kera on ollut niin kuin itse mukava seurata. Ja sitten muistakaa meidän somekanavat ja foorumi, että näissä me ilmoitellaan meidän striimeistä ja pyritään tuohon alla olevaan aikatauluun laittamaan myöskin, että milloin ja mitä ja missä. Ja sitten jos ette ole vielä painaneet hauskaa sydännappia tuolla ylhäällä, tehkää se nyt ja laittakaa ilmoitukset päälle, niin sitten ette missaa meidän striimi. Jos siellä on nyt joku, keltä jäi alku näkemättä, tai se mitä aikaisempi osa, mitä pelasin, Clairen osuutta, niin se löytyy meidän YouTube-kanavalta, josta linkki pitäisi löytyä tuolta alhaalta. Noin. Mutta minä katon, että minne lähdetään jatkamaan. Mutta minä kiitän ja kuittaan ja palataan ensi viikolla asiaan. Tää on tässä kohtaa aina oma haaste. Saisinko mä taas mennä? Lähdetään, nyt varmaan ääni kuuluu vähän huonosti, mutta että lähdetään katsoa, miten todelliset pelaajat pelaa, ja siellä on seuraavaksi tulossa Zeldaa. Breath of the Wildin speedrunous. Katsotaan. Pelaavat huomattavasti paremmin kuin minä.